heavy metallissa on jotain semmoista universaalia hommaa, että se kieli ei tavallaan ole ollenkaan sit siinä se, niinku, mitä ihmiset kuuntelee. Tai et voi kuunnella myös sanotuksia, mutta se on tavallaan se on kokonaisvaltainen kokemus se keikka. Että se on niinku se... Se on tosi yhdistävä tekijä. Soundissa kuuluu semmoinen soundi, mistä ihmiset diggaa jo valmiiksi. Ja laulusoundikin on semmoinen, että ihan sama millä kielellä kiljutaan, kunhan menee korkeampaan. Mitä mä oon ajatellut, niin mikä koskee ainakin brittiä ja eurooppalaista heviä, vanhempaakin myös alusta alkaen 70-luvulta ja tällä lailla, niin ne ei ole niin kuin lauluja. Ne on niin kuin enemmän niin kuin kokonaissävellyksiä ja sovituksia kuin... kun niin sanottuja lauluja, niin kuin englanniksi song. En tiedä, miten paljon tiedätte musiikin teoriasta, mutta siis ne... Kaiken. Okei, 4-1 lopetus siis. Niin sanottu plakaalikadenssi, joita heavy-biisit on ihan tulvilla. Meidänkin musaa lähtisi avaamaan teoreettisesti, niin sieltä löytyisi tosi paljon tommosia. Niin. Kyllä. Mutta sitten meiltä, niin kuin puhuttiin aikaisemmin siitä selkäytimestä, että nämä on sellaisia asioita, mitkä vaan luonnostaan tulee. Kyllä. Että me saatetaan tehdä jotain tietämättä edes, että me tehtiin juuri näin. Joo. Musta tuntuu, että kaikki me kolme ollaan jotenkin havahduttu siihen, että se musiikki, mistä me kaikkein eniten ja aidoiten tykättiin, oli sitä musaa, mitä me kuunneltiin, kun me oltiin teinejä. Niin just. Ja nyt me ruvettiin ehkä tekemään just sitä. Ja nimenomaan perinteistä kamaa, koska se on se, mikä niin kuin, se huomasi sitten, kun rupesi soittamaan näitä juttuja. Mä en ole silleen niin kuin ehkä kaikkein koulutetuin tuohon basson soittoon, että enemmän nimenomaan laulajaan, mutta sitten kun rupesi noit niin kuin henkan riffeihin soittaa bassoa, niin tuli selkäytimestä kaikki, koska se on se, niin kuin Iron Maiden oli, aikanaan mä kuuntelin vaan Iron Maidenia. Sitten mä löysin Judas Priestia, sitten mä kuuntelin vaan Iron Maidenia ja Judas Priestia. Ja nyt sitten meillä on bändi, joka ehkä kuulostaa. Joo, sitten mulla on itse asiassa ihan sama juttu, samat suosikit oli aika.